Tämän.
samalla kutoon. Syömistä ja maistelua. Muistaakseni Aasemareetalla oli ainakin herkkujen syöntiä siellä. Erikoisen näköisiä karkkeja. Tästä mieleen. Vaan oikeasti, oliko se siinä? Onko se vihdoinkin valmis? Jee. Tadaa, tadaa, tadaa. Ruumut pärisee. Taidaan seuraavan kuvan laittaa. Joo. Siis, tää on nyt sitten tässä. Ja jos mä lähtisin tässä nyt ihan järjestyksessä, veriteerentu, mä en kyllä tässä rentoutu. Nyt täytyy kyllä sanoa, koska mä en tos, täällä olisi ensimmäisenä tää. Joo. Jos mä tästä haluaisin mennä. Mä voisin lähteä näitä ihan järjestyksessä tekemään.
Olla.
Thank you.